Hei, minun nimeni on Antti. Kuuntelet minua, sitten toistat perässä. Näin opit suomea askel askeleelta. Aloitetaan ensimmäisestä aiheesta, itsesi esittely. Hei, minun nimeni on Antti. Olen Antti Nieminen. Olen kotoisin Suomesta ja asun Helsingissä. Olen opettaja. Puhun suomea ja vähän englantia. Olen 35-vuotias. Pidän musiikista ja kielistä. Vapaa-ajallani luen mielelläni kirjoja. Opiskelen mielelläni uusia asioita. Minulla on paljon ystäviä eri maissa. Matkustan mielelläni ja löydän uusia paikkoja. Hauska tutustua sinuun. Nämä olivat tärkeimmät lauseet, kun esität itsesi. Nyt opit, mitä voit kysyä. Kun tapaat jonkun, tarvitset yksinkertaisia kysymyksiä. Näin ymmärrät muita paremmin. Suomesi kuulostaa luonnollisemmalta. Harjoitellaan tärkeimpiä kysymyksiä. Mikä sinun nimesi on? Mistä olet kotoisin? Missä asut? Kuinka vanha olet? Mitä kieliä puhut? Mitä teet työksesi? Onko sinulla sisaruksia? Onko sinulla lemmikkiä? Mitä teet mielettöminäsi vapaa-ajallasi? Pidätkö musiikista? Juotko mieluummin kahvia vai teetä? Onko sinulla tänään hyvä mieli? Jos harjoittelet näitä kysymyksiä joka päivä, parannet nopeasti. Aivosi muistavat sanat. Suusi oppii puhumaan ne oikein. Jos teet virheitä, se on hyvä. Näin opit. Nyt tiedät, miten voit esitellä itsesi. Voit kertoa, kuka olet, mistä tulet ja mitä kieltä puhut. Oikein hyvin tehty. Nyt olet valmis seuraavaan aiheeseen. Tänään puhumme tunteista. Se on tärkeää, koska voit kertoa joka päivä, miten tunnet. Esimerkiksi, olen onnellinen, olen väsynyt, olen surullinen, olen vihainen, olen rauhallinen, olen hermostunut, olen vahva, olen rentoutunut. Kun joku kysyy sinulta, miten voit sanoa, voin hyvin, tai en voi kovin hyvin, tai myös voin erittäin hyvin. Nämä lauseet auttavat sinua puhumaan tunteistasi arjessa. Nämä lauseet auttavat sinua puhumaan itsestäsi. Se on tärkeää arjessa. Nyt sanotaan kaikki uudestaan kanssani. Olen onnellinen, olen väsynyt, olen surullinen, olen vihainen, olen rauhallinen, olen hermostunut, olen vahva, olen rentoutunut, voin hyvin, en voi kovin hyvin, voin erittäin hyvin tehty. Nyt voit puhua tunteistasi, se on vahvaa. Nyt olet valmis seuraavaan aiheeseen. Tänään on kyse arjesta, eli asioista, joita teet joka päivä. Esimerkiksi herään. Menen kylpyhuoneeseen, pesen kasvoni, pesen hampaani, syön aamiaista, juon kahvia, menen töihin, opiskelen suomea, pidän tauon, syön lounasta, menen kotiin, lepään, katson televisiota, luen kirjaa, soitan ystävälle, syön illallista, menen nukkumaan. Nämä lauseet auttavat sinua puhumaan päivästäsi. Nyt olet valmis seuraavaan aiheeseen. Tänään puhumme kodistasi. Koti on tärkeä, koska näet ja käytät siellä monia asioita. Voit sanoa, olen kotona. Tämä on huoneeni. Tämä on pöytä. Tämä on tuoli. Tämä on sänky. Tämä on kaappi. Tämä on lamppu. Tämä on ovi. Tämä on ikkuna. Tämä on keittiö. Tämä on kylpyhuone. Keittiössä kokkaan. Syön pöydässä. Istun tuolilla. Makaan sängyssä. Laitan valot päälle. Avaan ikkunan. Menen kylpyhuoneeseen. Käyn suihkussa. Pesen käteni. On tärkeää osata puhua kodistasi, koska vietät siellä paljon aikaa. Voit kertoa muille, missä asut ja miten elät. Kun saat vieraita,
voit selittää asioita talossa. Opit sanoja, joita tarvitset joka päivä. Se auttaa sinua tuntemaan olosi turvallisemmaksi ja ymmärrät muita paremmin, kun he puhuvat kodistaan. Hyvin tehty. Nyt tulee seuraava aihe. Puhumme ruuasta ja juomasta. Se on tärkeää, koska syöt ja juot joka päivä. Syön leipää, juot kahvia. Syömme yhdessä, syön hedelmiä, juot teetä. Keitämme keittoa, pidän pizzasta, pidät pastasta. Syömme vihanneksia, juon vettä, juot mehua, juomme maitoa. Ruoka ja juoma ovat tärkeitä ja opit paljon uusia sanoja. Kuvittele, että istut ravintolassa. Tarjoilija tulee pöytääsi ja hymyilee. Hän kysyy sinulta, mitä haluaisit syödä? Vastaat, haluaisin pizzan. Se on yksinkertainen ja erittäin tärkeä vastaus, koska ravintolassa sinun täytyy sanoa, mitä haluat syödä. Sitten tarjoilija kysyy ehkä, haluatko juoda jotain? Sanot, kyllä, lasillinen vettä, kiitos. Näin opit tilaamaan kohteliaasti. Sitten hän kysyy, haluatko hiilihapollista vai hiilihapotonta vettä? Vastaat, hiilihapotonta vettä, kiitos. On hyvä harjoitella tällaisia lauseita, koska tarvitset niitä usein. Ehkä haluat myös jälkiruokaa. Tarjoilija kysyy, haluatko jotain makeaa? Sanot, kyllä, otan palan kakkua. Näin voit näyttää, että tunnet olosi mukavaksi. Kun olet valmis, hän kysyy, maistuiko se hyvältä? Sanot, kyllä, se oli erittäin herkullista. Se on ystävällinen vastaus. Lopuksi hän kysyy, haluatko laskun? Ja vastaat, kyllä, kiitos. Tällaiset keskustelut auttavat sinua tuntemaan olosi varmemmaksi arjessa. Kun tunnet nämä lauseet, voit puhua itsevarmasti ravintolassa missä tahansa. Nyt puhumme säästä. Se on hyvä aihe, koska voit puhua siitä joka päivä. Välillä on lämmintä ja aurinko paistaa. Toisina päivinä on kylmä tai sataa. Talvella sataa usein lunta ja kesällä on tuulista, mutta kaunista. Voit myös kertoa, mistä vuodenajasta pidät. Esimerkiksi pidän kesästä tai pidän talvesta. Nämä lauseet ovat tärkeitä, koska tarvitset niitä usein small talkissa, töissä tai ystävien kanssa. Kun voit puhua säästä, suomesi kuulostaa luonnollisemmalta. Hyvä, opit koko ajan paremmin. Kuvittele, että olet koulussa tai kielikurssilla. Kuuntelet monia uusia sanoja ja opit joka päivä jotain uutta. Opettaja sanoo, avaa kirja, kiitos, avat kirjan. Sitten hän sanoo, kirjoita tämä vihkoon, otat kynän ja kirjoitat. Myöhemmin hän kysyy, ymmärrätkö tämän? Vastaat, kyllä, vähän. Jos et ymmärrä jotain, voit sanoa, voitteko toistaa, kiitos. Tai miten tämä kirjoitetaan. Nämä ovat tärkeitä lauseita, joita tarvitset usein tunneilla. Voit myös kysyä, mitä tämä sana tarkoittaa. Tai miten tämä lausutaan. Näiden lauseiden avulla opit paremmin ja voit aina osallistua. Kun puhut muiden oppilaiden kanssa, voit kysyä, miten tämä sanotaan suomeksi? Tai voitko auttaa minua? Näin opit yhdessä muiden kanssa. Koulussa tarvitset sanoja, kuten kirja, vihko, kynä, opettaja, taulu, tehtävä ja tauko. Kun tunnet nämä sanat, voit hyvin puhua koulunkäynnistäsi ja tuntea olosi varmaksi. Kuvittele, että tunnet olosi huonoksi ja sinun täytyy varata aika lääkärille. Soitat vastaanotolle. Sihteeri vastaa, hyvää päivää, vastaanotto tohtori Virtanen.
Miten voin auttaa? Sanot, hei, haluaisin varata ajan. Hän kysyy, mikä on nimesi? Vastaat, nimeni on Antti Nieminen. Sen jälkeen hän kysyy, mitä vaivoja sinulla on? Sanot, minulla on päänsärkyä. Hän kysyy, milloin voit tulla? Vastaat, keskiviikkona kiitos. Hän sanoo, hyvä, merkitään muistiin. Vastaat, kiitos paljon. Nämä lauseet tarvitset, kun varaat ajan Suomessa. On tärkeää puhua rauhallisesti ja käyttää yksinkertaisia sanoja. Näin tunnet olosi varmaksi, kun sinun täytyy oikeasti soittaa lääkärille. Erittäin hyvin tehty. Olet oppinut paljon uusia lauseita. Voit esitellä itsesi. Voit puhua tunteistasi. Voit kuvailla päiväsi. Voit puhua kodistasi. Voit puhua ruuasta ja juomasta. Voit puhua säästä ja voit kertoa, missä olet. Se on mahtavaa. Teet suuria edistysaskeleita. Puhu suomea joka päivä muutaman minuutin. Toista lauseet ääneen. Aivosi muistavat sanat. Suusi oppii sanomaan ne oikein. Jos teet virheitä, se on hyvä. Näin opit. Joka päivä paranet. Suomesi tulee selkeämmäksi, varmemmaksi ja luonnollisemmaksi. Ole ylpeä itsestäsi. Olet saavuttanut paljon. Olen iloinen, että opiskelit kanssani. Sano nyt kaikki uudelleen kanssani. Opiskelen suomea. Puhun suomea. Ymmärrän suomea. Ajattelen suomea. Erittäin hyvin tehty. Tämä on alku. Jatka. Sinä voit sen. Kirjoita nyt kommentteihin suosikkisanasi tästä videosta. Luen kaikki kommentit ja odotan innolla vastaustasi. Ja jos pidit tästä videosta, anna minulle tykkäys ja tilaa kanava. Näin et menetä yhtään uutta videota ja jatkat opiskelua kanssani. Erittäin hyvin tehty. Nähdään pian seuraavassa videossa.